aloitti uransa samanlaisella autolla vuonna 1971 Hankirallissa, niin kuin hän tuossa juuri hetki sitten tarinaa kertoi silloin tuosta uransa ensimmäisestä kilpailusta. En muista enkä sano miten se päättyi, mutta jotenkin musta tuntuu, että sen Arin ralliuran alun huomioiden, niin musta jotenkin tuntuu, että se päättyi keskeytykseen. Mutta täytyy kysyä, kun Ari tulee takaisin, että mitä silloin tapahtui siinä nimenomaisessa Hankirallissa. Eeva Heinonen voitti tällä nimenomaisella autolla Suomen mestaruuden vuonna 1971. Eli sen aikakauden kovia nimiä. On ollut paljon, jotka ovat rallikadetilla ajaneet. Nyt siis kuljettajana Ari Vatanen ja Karttu Rinaldi.